Mä näytän vielä tuosta äskeisestä, siinä jäi yksi kalvo näyttämättä, niin mä näytän tuon yhden kohdan näistä vähän hiilarisista ruokavalioista. Taas sieltä tutkimuksesta tiiviisti Erkki Vartiainen ja muut teki tällaisen, ne katteli, että minkälainen on niiden ihmisten ruokavalio ja verenkolesteroli, jotka ilmoitti olevansa tai noudattavansa vähän hiilarista ruokavaliota. Niin sieltä FinRiski-tutkimuksesta kävi ilmi, että 5% väestöstä piti niin kuin tärkeänä noudattaa tällaista ruokavaliota. Ja sitten tämmöisissä suomalaisissa tutkimuksissa on löydetty muukinlaisia, mutta suomalaisessa tutkimuksessa heillä oli korkeampi kolesteroli ja haitallinen LDL-kolesteroli. Hyvässä HDL:ssä ei ollut eroa ja niiden ruokavaliossa oli enemmän tyydyttynyt rasvaa, eli vähän tätä mistä puhuttiin. Eli tämä unohtuu itse asiassa sanoa äsken. Nyt mennään alkoholiin. No niin. Jos te jaksatte vielä. Toi alkoholi on ollut sellainen, että mä oon tehnyt gradun alkoholista, lihavuudesta ja ravinnosta ja lihavuudesta settimiehille. Eli mun tutkijan ura on alkanut vähän niin kuin tästä. Ja sen takia mä en oo alkoholi- ja lihavuustutkija, mutta se on mun B-hobi. Eli aina välillä mä sit palaan tähän aihepiiriin, että mä tykkään tästä. Se tulee niistä juurista. Nyt tissuttelemalla tukevaksi. Kenen mielestä me tullaan tissuttelemalla tukevaksi? Käsi ylös. Lähes kaikki. No, tehdään tämä sama sitten, kun mä oon puhunut tämän mun esityksen. Puhutaan ensin vähän alkoholi, kerrotaan, että missä me mennään alkoholin kulutuksessa. On kivempi sitten kuulla. Ja lihomisesta kuultiin tuossa mun edellisen esityksen lopussa. Sitten puhutaan tutkimusten kautta, että tämä koko esityksen kluu on nyt toi lihottaaksi vai eikö se lihota. Ja sitten puhutaan vähän taas suosituksista ja alkoholia siellä ja sitten, että mitä haasteita alkoholitutkimuksessa on. Ravintotutkimus on tosi vaikeaa, liikuntatutkimus on tosi vaikeaa. En mä välillä mietin, että miksi mä teen tätä, mutta me yritetään hallita niitä. Myös alkoholitutkimuksessa on omia tällaisia vaikeita kohtia. Tässä on nyt suomalaisten alkoholikulutus vuodesta 60. Toi totaali kokonaiskulutus on siis toi vaalean sininen tuolla ylhäällä. Te näette, että nousua tuonne 75, sitten vähän laski, sitten tuli keskarit kauppoihin, tuli pieni piikki, sitten taas on vähän tasaantunut, kunnes täällä 2005 ollaan oltu korkeimmillaan ja nyt pikkuhiljaa pikkusen tultu alaspäin. Eli tämä viime vuosien kehitys on periaatteessa ihan kiva, jos se jatkuisi. Tilastoimaton kulutus, siis toi luku on 10,8 litraa per 15-vuotias suomalainen. Tää laskelma, kun mä tein tämän kalvon ja katsoin nämä 2015-luvut, mä olin ihan, että mitä yli 10 litraa, kun se on ollut ennen alle, mä oon pitänyt näitä esityksiä vuosien varrella, että sehän on ollut alle 10, mutta se on muuttunut. Että aikaisemmin kaikki vauvatkin laskettiin mukaan ja nyt se on paljon järkevämpi tämmöinen luku kuin kuitenkin niin kuin vähän niin kuin aikuiset lasketaan tähän. Yhteensä 50 miljoonaa litraa. Ei kerro kellekään mitään, mutta on se kuitenkin aika paljon tuntuu. Mutta toi luku tuolla on nyt 10,8 litraa 100% alkoholia. Sitten siitä tilastoimatonta on vähän reilu pari litraa ja sitten kaupoista, alkosta ja ravintoloista ja muista ostettua tilastoitua kulutusta on toi 8 ja risat. Alkoholin kulutushan on, sehän on hyvin vino se jakauma. 10% siellä yläpäässä on ne, jotka juo puolet kaikesta alkoholista. Eli tästä voidaan kyllä sanoa, että kyllä suurin osa suomalaisista juo suht järkevästi. Se 10% ja se niiden määrä alkoholista tarkoittaa, että ne juo siis
yhden viinipullon niin päivässä, jos se jaettaisiin ihan tasaisesti. 10% suomalaisista on raittiita ja naiset juo noin 1/4 siitä kokonaismäärästä. Anteeksi. Joo. Mikä toi raittiuden määritelmä? Onko se sellainen kohtuukäyttäjä vai onko se ihan sellainen treittäjä? Se on siis ihan raitis. Voi siellä olla joku lääkekonjakki 2 lusikallista viime vuonna, mutta periaatteessa se on ihminen, joka ei juo. Se ei ole siis yksi drinksu viikossa tyyppi edes. Eli niin kuin mä sanoin, että sitten taas semmoisia, joka juo tosi vähän, onhan niitäkin. Mutta noi on noita täysraittiita. Raittiit on hankala ryhmä ja se on yksi semmoinen ongelma alkoholitutkimuksessa, koska raittiita on niin monesta syystä. Eli sä voit, siellähän on niinku niitä oikeita raittiita, joku on ollut vaikka koko elämänsä raittiita. Niissäkin voi olla erilaisia, on semmoisia uskonnollisesti ja on ihan jotenkin, että siinä on joku tosi syy, miksi mä en juo. Sitten on semmoisia, jotka ei vaan ehkä tykkää. Ne voi olla hyvin erilaisia ihmisiä. Sitten on taas alkoholistit, joiden on ollut ehkä tullut kipeäksi ja ollut pakko lopettaa. Että siellähän voi olla jotkut, jotka on juonut tosi paljonkin, mutta ne ei juo nyt. Ja, eli sitten kun verrataan raittiisiin, niin se ei ole ihan helppoa. Että se on yksi näiden alkoholitutkimusten semmoinen hankala kohta, mitä pitää aina miettiä. Tässä on sitten, mehän ollaan oltu väkevien juomien maa, mutta tuolla 85 sitten olut rupesi menee ylöspäin ja väkevät alaspäin. Että nyt me selkeästi ollaan jo olut maa, 50% tulee oluesta, 20% viinistä, 20% väkevistä ja 10% sitten jostain siitä väliltä. Sitten Tanska on ollut, oli pitkään ykkönen Pohjoismaissa, mutta niin kuin näette, niin me ollaan petrattu. Tanskalaiset on pikkusen tullut alaspäin, me mennään hyvää vauhtia ylöspäin. Eli Tanska ja Suomi on Pohjoismaista ne, joissa tilastoitua kulutusta on eniten. Ja sitten tulee Ruotsit ja Norjat vähän pienen matkan päässä. No, sitten mennään näihin tutkimuksiin. Tämä on silloin, kun mä tein sitä gradua, niin mä löysin tämmöisiä klassikkotutkimuksia. Tästä se vähän niin kuin alkoi, Virola ja Lieber. Ja nämä oli musta silloin vähän päälle 20-vuotiaista. Nämä oli hienoja ja mä innostuin tästä alueesta, vaikka nämä on ihan pieniä tutkimuksia, mutta hauskoja. Eli toi kuva tuolla, jos katsotaan, siinä on niin kuin ollut, siinä on ruokavalio, sitten tässä oli ehkä 12 ihmistä tai jotain tässä tutkimuksessa. Sitten rupesi pikkuhiljaa hiilareiden tilalle laittaa alkoholia. Eli puolet oli sitten lopuksi etanolia. Tämä oli 3 viikon testi. Ja täällä menee sitten painokäyrä. Tässä menee päivät ja paino. Niin te näette, että kun etanolia tulee. Ja sitten, eli tästä oikeastaan lähti se, että onko alkoholienergia yhtä tehokasta kuin energia jostain muusta ruoasta. Toinen tutkimus oli sellainen, nämä jatko sitten semmoinen, että oli 2500 kaloria päivässä ruokavalio. Niin sitten siihen lisättiin 2000 kaloria suklaata päälle tai 2000 kaloria alkoholia päälle. Ja ne, tai siis suklaakausi lisäsi melkein 3 kiloa, oliko se nyt taas 3 viikkoa, tämä oli kai 2 viikkoa, 3 kiloa painoa ja alkoholi lisäsi 1 kilon painoa. Eli se vähän niin kuin tätä samaa tarinaa kertoo. No, sitten katsotaan vähän kansainvälisiä tutkimuksia. Epidemiologista näyttöä, joka tarkoittaa, että tutkimuksia ihmisillä. Isoista väestötutkimuksista tai epitutkimuksista. Ja tuolla te näette summarin, kun mä näytän nyt kuvia, että onko se niin, että alkoholi lihottaa vaan miehiä. Ja katsotaan, miksi mä oon kirjoittanut tuonne noin. Tässä on, ootte varmaan kaikki ehkä kuullut noista Harvardin isoista sairaanhoitajalääkäriaineistoista. Se on maailmankuuluja epitutkimuksia. Ja tää on nyt kuva siitä. Kerätty 1980-luvulla, julkaistu 1991. Jos me katsotaan näitä alempia kuvia nyt ensin,
Niin täällä menee energiansaanti ja täällä menee erilaisia alkoholin kulutusryhmiä. Täällä on ne raittiit ja täällä on sitten näissä aineistossa ne, jotka joi eniten. Ja kun te katsotte noita poikki juttuja, niin se on energia ruuasta. Eli täällä on nyt sitten naisten, mitä ne on saanut energiaa ruuasta, ja täällä on miehillä noin. Eli about kuulu mihin alkoholiryhmään hyvänsä, niin tohon aikaan Amerikassa ainakin lääkärit ja sairaanhoitajat ne söi saman verran riippumatta siitä alkoholiluokasta, mutta ja sitten alkoholi vaan lisättiin kaiken päälle. Että voisi ajatella, että alkoholi toi vaan lisää energiaa. Sitten kun katsotaan kuitenkin tuolla tuota PMI-kuvia, niin te näette, että vaikka energian saanti kasvaa päivässä, niin sitten se kuitenkaan miehillä ei näkyisi painossa. Että ne oli kaikki noin suht saman painoisia noissa ryhmissä. Naisilla te näette vähän uutta, että se jopa laskee. Kunnes sitten täällä, missä on eniten alkoholia, niin se alkaa pikkusen nousta. Ja tämä on se dilemma, mitä me ei oikein ymmärretä, miksi tämä menee näin. Ja, eli nämä on nyt isot amerikkalaiset tutkimukset. Sitten on ollut erilaisia katsauksia. Et 90-luvulla oli katsaus, jossa oli 89 tutkimusta. Ja ne sai tulokseksi, että alkoholia enemmän käyttäneillä naisilla BMI oli muita pienempi. Eli tässä se menee vähän eri päin kuin tuossa äskeisessä, kun otetaan paljon tutkimuksia. Mutta sitten taas sanotaan, että se miesten tulos ei ollut yhtä selkeä. Sitten suht tuore 2011 katsaus, jossa on ollut 31 tutkimusta, niin päädytään siihen, että alkoholin yhteyspainon nousuun epäselvä, koska tutkimuksissa on saatu positiivisia tai negatiivisia tai ei-yhteyksiä. Ja taas naisten ja miesten tuloksissa onko se jotain eroa. Ne heittää sinne tuollaisen kysärin. Ja sitten ne tuohon aikaisempaan katsaukseen niin on lisännyt tämmöisen, että enintään keskinkertainen alkoholikäyttö, eli semmoinen tavallinen, erityisesti viinin juonti suojaa enemmän kuin edistää painon nousua, kun taas väkevät voisi edistää. Eli ainakin ne olisi laihempia, jotka juo viiniä enemmän kuin ne, jotka harrastaa väkeviä enemmän. Sitten ihan tuore, minkä mä nyt sitten kaivoin uutena tähän, niin siinäkin päädytään, että viimeaikaiset seurantatutkimukset, jotka on aina niitä parempia, niitä tarvitaan kyllä lisää, että tämä koko homma tarvitsisi. Nämä on ollut aika paljon poikkileikkaustutkimuksia, seurantatutkimukset on parempia, niitä tarvittaisiin lisää. Että vähän ja keskinkertaisesti taas alkoa juovilla ei ollut yhteydessä lihomiseen. Mutta enemmän juojilla sitten taas voi ollakin, että se liittyy lihavuuteen. No Enhanes on tämä, minkä mä mainitsin tuossa jo edellisessä esityksessä, se on se amerikkalaisten FinRiskitutkimus, jolla ne seuraa amerikkalaisten terveyttä. Niin siellä löydettiin, että alkoholia käyttävät lihoivat vähemmän. Ne puhuu tuommoisista isoista lihavuuksista, yli 10 kilon lihomisista kuin raittiit. Sitten Women's Health Study löysi, että normaalipainoiset naiset, jotka joivat enintään keskinkertaisesti taas, lihoivat vähiten ja niillä oli pieni riski tulla lihaviksi. Sitten oli toinen naisten tutkimus, niin ne taas nimenomaan postmenopausaalisilla normaalipainoisilla naisilla, jotka käytti keskinkertaisesti alkoholia, niin niillä oli pieni riski ja sieltä löytyy taas se viini. Mutta sitten on taas Englannissa tutkimus, jossa tämä on noin 2-2,5 drinksua päivässä, niin ne liho eniten, kun puhutaan miehistä. Et siellä taas se meni niin, kuin niin, että alkoholi lihotti. Sitten EPIC, joka on tämmöinen suuri eurooppalainen syöpätutkimus, jossa on 10 Euroopan maata mukana, niin ne taas löysi, että
ne niinku mittasi elinaikaista alkoholin käyttöä, että ne kumuloi. Ne kysyi, että paljonko sä oot käyttänyt sen ikäisenä ja tollon ja tollon, ja ne kumuloi yli koko elämän. Niin ne löysi, että ehkä pikkusen vyötärölihavuutta ja ehkä lihavuuttakin miehillä, että sinne vyötäröön se voisi mennä. Ja sitten taas Tanskassa, kun mitattiin viikkotaajuutta, että kuinka monena päivänä viikossa sä käytät alkoholia, niin ei sekään ollut vyötärön ympärykseen miehillä, ja naisilla se oli jopa käänteinen. Eli ne, jotka tissutteli kaiket päivät jotakin, niin niillä oli pienempi vyötärö. Mutta sitten on myös tutkimuksia, jossa alkoholilla ei ole ollut yhteyttä. Nyt mennään sitten suomalaisiin. Miten se meillä täällä menee? Tämä on siitä mun gradusta. Settimiehet 80-luvulla. Poimittu aineisto. Ja noin valkoiset käyrät on taas niitä, mitä me on saatu ruuasta nämä miehet. Nämä on kouluttamat. Siis aineisto on, että siellä on paljon suht kouluttamattomia ja tupakoivia miehiä. Ja te näette, että tällainen miesaineisto, niin se menee ihan samalla lailla kuin ne Nurses' Health Studies ja lääkäriaineistot siellä Bostonissa. Eli ruuasta saadaan suurin piirtein joka alkoholiryhmässä saman verran energiaa, ja sitä alkoholia vaan lykätään siihen päälle. Jolloin me kuviteltaisiin, että ne, jotka juo alkoholia, ne saa enemmän energiaa. Tämä jatkuu niin, että tuolla on BMI nyt ja alkoholi kulkee täällä. Crude tarkoittaa sellaista mallia, missä ei otettu muita elintapoja ja muuta huomioon. Katsotaan me tuota multimallia, joka on niin kuin analyysillisesti parempi. Niin te näette, että settimiehillä kyllä, kun alkoholin käyttö kasvaa, niin se kasvaa. Sitten se vähän rupeaa tasaantumaan, ja ne, jotka juo paljon, niin niillä se niin kuin menee alaspäin. Palataan tähän, muistakaa, niin kuin tavallaan toi se tulee sitten myöhemmin. Sitten kun me katsottiin sellaisia, jotka juo niin kuin pääosin väkeviä tai olutta tai sitten juo kaikenlaista alkoholia, niin miten niillä tämä homma meni? Tuolla te näette raittiitten pisteen, toi minimusta tuolla 26 oikealla puolella. Niin te näette, että myös tässä tuli nyt ainakin se väkevä puoli, että ne olisi niinku pulskempia, jotka käytti pääosin väkeviä. Ja sitten taas nämä ei juonut viiniä, siksi tässä ei ole viiniä. Tämä ei ole semmoinen viini, nämä ei ole viinimiehiä. Niin siellä on tuo olut, joka taas on ne on laihempia. Ja selvästi te näette, että ne on laihempia kuin raittiit. Ja raittiit on lähempänä väkeviä, eli tavallaan väkeviä juojat ja raittiit on lähempänä kuin vaikka sitten sellaiset, jotka juo viiniä enemmän. Et siitä mä sanoin, että se raittiinen sakki on vähän sellainen sekulisakki, että siellä on kaikenlaista. Sitten tämä, mikä tulee kanssa, mä selitän sitten mekanismien kohdalla. Täällä on taas ne raittiit. Sitten oli sellaiset, setti-tutkimus on siitä hyvä tutkimus, että yleensä me saadaan alkoholista semmoinen 30-50% tutkimuksissa, että ihmiset kertoo verrattuna alkon tilastoihin tai näihin virallisiin tilastoihin. Settimiehet, niille ei ollut mitään semmoisia ongelmia, että ne kertoo niille sairaanhoitsuille ihan vapaasti kaikkea, ja ne juo itse asiassa aika hyvin. Tämä on sitten ne, että jotka joi päivittäin ja sitten muut. Niin te näette, että nimenomaan ne, jotka joi päivittäin, niin ne olisi laihempia kuin ne. Ja tähän voi olla ihan selitys, että meillä voi olla elimistössä selitys tälle. Me palataan siihen. Tämä on sitten, no sitten tästä innostuneena tein FinRiski 92, eli sanotaan nyt noin 5-7 vuotta myöhemmin on tämä aineisto kerätty. Ja tässä on nyt kaikenlaista porukkaa. Tämä on väestötutkimus, missä on siis vähemmän ja enemmän koulutettuja ja kaikenlaista sakkia. Että tämä ei ole niin valikoitunut porukka kuin toi setti. Ja jos katsotaan nyt, niin tässä mennään nyt sitten ihan eri tavalla. Eli oikeastaan kaikki saa. Et energiansaanti oli missä alkoholiryhmässä hyvänsä, ruuasta plus alkoholista on sama.
tässä jopa pikkusen naisilla laskee. Eli voisi ajatella, että siinä alkoholi korvaa jotakin siitä ruoasta, että kun juo alkoholia, niin sitten ehkä ei ole syöty välttämättä ihan samalla lailla. Ja tämä on sitten nyt tuorein, minkä mä oon tehnyt, eli tuosta edellisestä Finriski-tutkimuksesta 2012. Niin nyt, no, mitäs me nyt nähdään? Ollaan palattu sinne 80-luvun settimiehiin plus 80-luvun amerikkalaisiin aineistoihin. Eli nyt tämä on kääntynytkin niin, että alkoholi lisätään sen ruoan päälle. Ja, mutta sitten taas kun katsotaan miehiä ja naisia, PMIT ja vyötäröä, niin miehillä se nyt on semmoinen suht tasainen pientä uuta. Täällä on erityisen tasasta tämä vyötärö. Ja sitten kuitenkin naisilla tulee tuo ihmeellinen uu tohon. Eli ne, jotka käyttää jonkun verran alkoholia, ne olisi laihempia. No tästä kyllä herää sitten se kysymys, että ne luultavasti on erilaisia ihmisiä. Ne, jotka juo paljon ja ne, jotka on suht raittiita, niin siihen väliin jää semmoinen, joka on ehkä sosiaalisesti aktiivisempi. Että se voi olla, että tämä alkoholi on markkeri jostain ihan muusta. Että sehän pitää aina pitää mielessä. Että tämä ei olekaan niin kuin alkoholikäyrä, vaan alkoholi liittyy johonkin muuhun asiaan, mikä niillä ihmisillä on, jotka käyttää sille sopivasti alkoholia. No, sitten mennään vähän läpi, että miksi alkoholi nyt niin kuin metabolisesti voisi lihottaa ja miksi se voisi taas laihduttaa. Aloitetaan tästä, miksi alkoholi lihottaa. No ensinnäkin ihan se vaan, että se on toiseksi tihein energiaravintoaine. Me saadaan 1 grammasta alkoholia 7 kaloria. Rasvasta saadaan 9 kaloria proteiineista ja hiilareista me saadaan 4 kaloria per gramma. Eli ihan vaan sen takia voisi ajatella, että kyllä se nyt lihottaa, varsinkin jos se kaiken muun sapuskan päälle vaan lisätään. Se on hapetushierarkian 1, joka tarkoittaa sitä, että se on myrkky. Ja sitä ei varastoida elimistössä, vaan elimistö hyökkää sen kimppuun heti, kun sitä alkaa tulla ja se unohtaa kaiken muun. Tässä on kuva siitä. Te näette, että siellä on meidän pikkuapulaiset tuolla vasemmalla, meidän metabolian pikkuapulaiset. Kun me syödään, niin sinne tulee semmoinen kasa, mitä ne alkaa sitten lapioimaan, missä on ruoan, rasvahapot ja hiilarit, joista sitten tehdään energiaa ja siirretään ne tuonne lihaksiin ja aivoihin. No, sitten tulee alkoholia alkaa tulla elimistöön. Lapiot lentää ja ilo alkaa. Ne ei muista yhtään, että niitä pitäisi tuolla lavioida noita hiilareita ja rasvoja, vaan nimenomaan ne rupeaa käsittelemään alkoholia ja kaikki muu on seis. Alkoholista maksa tekee asetaattia, joka on siinä niin kuin samalla tulee energiaa, joka sitten maksa ja elimistö käyttää hyväkseen. Ja silloin toi kasa tuolla, sinne jää vähän ylijäämää, ja jos siellä on ylijäämää, niin se menee sitten varastoon nahan alle, erityisesti vyötäröön. Ja sitten se asetaatti on sellainen, mitä voidaan käyttää lihaksissa, niin taas ne, mitä ei sitten sen takia käytetä, niin ne menee nahan alle varastoon, eli ryyppääminen kerää läskiä nahan alle. Eli tämä on nyt yksi tämmöinen. Sitten lyhytkestoisissa kokeissa on havaittu, että alkoholi lisää ruokahalua ja ruoankulutusta. Tämä oli aikanaan aika kiva tutkimus, tämmöinen hollantilaisten tekemä tutkimus, jossa niin kun syötiin ruokaa, sitten antoi operatiivina 30 minuuttia ennen lounasta joko alkoholia, rasvaa, siis tämmöinen kermanen tuore mehu, sitten proteiinipitoinen tuore mehu tai hiilaripitoinen, eli kreippimehu, vesi tai ei mitään. Ja ne toisti tätä niiden tutkittavien kanssa vähän eri kombinaatioita eri ihmisille. Niin tämä
oli se. Sen takia meille ravintolassa tyrkytetään aperatiiveja. Että se alkoholi oli se, joka lisäsi tavallaan sitä ruokaa sit siellä lounaalla, ei noin muut. Eli tässä olisi nyt niitä juttuja, millä me niinku... Tämä on tavallaan sitä järkevää ajattelua, että näin sen pitäisi mennä. No sitten, miten se alkoholi sitten voi olla tavallaan tehotonta siellä elimistössä? Eli tavallaan se alkoholin käyttämää energiaa ei ihan täysin käytettäisi hyväksi. Termogeneettinen vaste, se tarkoittaa sitä, että kun me syödään rasvaa tai hiilareita tai juodaan alkoholia, niin elimistö tarvitsee sen käsittelyyn myös. Se kaikki ei mene meille vaan niin kuin energiaksi, vaan sen, että rasvat pilkotaan ja ne menee tuonne ruoan niin kuin näitä reittejä pitkin, mitä niiden kuuluu mennä, niin siihen tarvitaan energiaa. Te näette, että proteiini menee melkein neljännes tai kolmannes siitä proteiinien energiasta menee ihan vaan siihen, että niitä käsitellään elimistössä. Ja toikin voi liittyä itse asiassa niin karpausruokavalioihin, että itse asiassa niihin proteiiniin sinänsä menee enemmän energiaa kuin muihin näihin energiaravintoaineisiin. Alkoholi on seuraava. Ja sitten näette, että rasvaa ei oikeastaan mitään, se vaan liukuu tonne sisään, että se ei vaadi paljon mitään elimistöltä. Alkoholi ja ruoka kilpailee samoista mielihyväreseptoreista, eli voi olla, että kun juodaan alkoholia, niin sitten ruoka ei maistu. Ja onko se sellainen kohta, että kun me tutkitaan sitten alkoholia ja me tutkitaan, miten ihmiset syö, niin kertooko ne loppujen lopuksi ruokavaliostaan niinä päivinä, kun ne ei juo alkoholia ainakaan paljon. Eli sehän voi sekoittaa, että jos ne sit oikeasti syökin sellaisena päivinä, kun juodaan alkoholia vähän enemmän esimerkiksi, niin eri lailla. Mutta me verrataan nyt vähän niin kuin kahta erilaista päivää. No sitten on ajateltu, että laihoilla naisilla tai naisilla ylipäänsä voisi olla joku semmoinen systeemi, että se naisilla olisi tehottomampaa niiden alkoholienergian käyttö. Ja siksi tulee tämä, että naisilla ja miehillä vaikutukset voi olla erilaiset. No sitten nämä hukkaamismenetelmät on ihan jänniä. Normaalitapauksessa mennään ekaa reittiä pitkin. Eli alkoholimetaboliassa tapahtuu dehydrogenaasireitti. Ja etanolista tulee lopulta asetaattia ja plus 3 energiapaukkua, eli saadaan energiaa 3 paukun verran. Mutta sitten on kauan jo esitetty, että meillä voi olla myös tämmöinen meossysteemi, joka, tämä liittyy nyt siihen settikuvaan, eli sellaisilla se ei toimi yleensä meillä, mutta se voisi alkaa toimia siinä kohtaa, kun juo paljon alkoholia tai usein alkoholia, että sä pidät sitä yllä. Nyt muistellaan niitä päivittäissettimiehiä, jotka oli laihempia kuin ne muut. Eli meossysteemi on sellainen, että sun pitäisi vähän niin kuin laittaa pökköä pesään ja pitää sitä yllä. Niin sitten se ehkä toimii, siitä tiedetään tosi vähän. Ja se taas tekee sen, että osa alkoholienergiasta, siitä tuleekin -3 energiapaukkua. Osa energiasta häipyy lämpönä pois. Eli se ei hukkaisi sitä alkoholienergiaa. Sitten on myös tämmöisiä hukkakierroksia esitetty, jotka on alun perin ajatellut, että ne on metaboliassa tämmöisiä vähän virheitä, mutta sitten on ruvettu myöhemmin ajattelemaan, että ehkä niitä tarvitaan ja ne voi olla myös tässä lämmöntuotossa jotenkin tarpeellisia. Ja te näette, että täällä on taas miinus, että jos tässä mennään nyt tämä, niin tulee miinus 3 energiapaukkua, jos mennään takaisinpäin, -3. Eli tässä jo häviää, jos tehdään yksi kiekka, niin 6 energiapaukkua. Ja jos siinä kieputellaan, niin kyllä siinä aika nopeasti ne alkoholienergiatkin häipyy. Se, että miten nämä oikeasti toimii, mutta nämä on niitä, mitä on esitetty tähän kummallisuuteen. Suomalainen tutkija jossain vaiheessa esitti, että alkoholia voisi palaa myös paksusuolissa. Mä en tiedä, tuliko siitä sitten koskaan mitään, että onko se ihan oikea juttu. Mutta näin jossain vaiheessa puhuttiin. Olen joskus yrittänyt hakea, mutta en ole löytänyt. Nyt en muistanut hakea.
No, sitten tulee näitä haasteita, mistä mä puhuin, että alkoholitutkimuksessakin on erilaisia haasteita. No, se on aika vaikea mitata sen takia, kun eri alkoholikerrat on erilaisia. Että sitä käytetään, no osa tietysti käyttää säännöllisesti, mutta kuitenkin se on semmoista vähän epäsäännöllistä se käyttö. Ja sitten juomiskerroilla välillä juodaan yksi viinilasi ja sitten joku juo vähän enemmän joku toinen kerta. Ja sitten kun sulta kysytään, miten sä juot, niin sitten ne pitäisi osata semmoista keskiarvoa ihmisten sanoa. Ja sitten tuo kaunistelu, mistä jo puhuttiin, että me ei saada kaikkea alkoholin kulutusta selville, ihmiset ei kerro. Ja sitten tämä kato, joka liittyy tietysti kaikkeen väestöön, isompaan väestötutkimukseen. Nykyään saadaan noin 60% ihmisistä handuun. Ja se tarkoittaa sitä, että oikeastaan ne 40%, jotka ei tule, ne on niitä kiinnostavia. Ja siellä on luultavasti näitä alkoholia. Me ei niinku ihan sellaisia alkoholisteja saada väestötutkimuksia oikeastaan ollenkaan. Mutta edes näitä sosiaalisia alkoholisteja, jotka on hyvin koulutettuja, mutta on rahaa ja syövät hyvin, mutta silti alkoholiakin kuluu. Niitä me voidaan saada. Ja toi on aika iso pulma. Koska sitten esimerkiksi ruotsalaisissa tutkimuksissa juopumusrikkomuksia havaittiin ainakin. Sen muistasin, että niitä havaittiin enemmän niille, jotka ei osallistunut, kuin niille, jotka osallistuu. Eli siellä on siis kaiken kaikkiaan väestötutkimuksessa mehän saadaan aina semmoinen vähän kaunisteltu kuva väestöstä, koska ne semmoiset kaikki hauskat, mitä me haluttaisiin sinne, niin ne ei välttämättä tuu. Et sekin pitää aina muistaa, että tilanne voi olla vaikka Suomessa vähän huonompikin kuin mitä tämä Finriski sanoo, koska tilanne on tämä. No, tämä oli se, mistä mä puhuin, että voi olla, että se ruokavalio kysymys kuvastaa niitä ei-juomapäiviä. Ja sitten tämä oli tämä niiden raittiisiin, kun verrataan ja muuta, niin siinä pitää aina myös miettiä ja pohtia, että ketä sinne otetaan mukaan. No, tämä on nyt sitten taas ne suositukset, onko ne jossain vielä menossa? Täällä päässä. Aha, mä laitan tuonne toiseen päähän. Tai pistäkää menee. No niin, nämä on nyt sitten suositukset. Mitä suositukset sanoo? Ne sanoo, että alkoholia naiset saisi ottaa yhden drinksun ja miehet kaksi drinksua päivässä, annosta päivässä maks. Ja alkoholin osuus energian saannista pitäisi olla maks 5%. Runsaasta kertajuomista pitäisi välttää, eikä alkoholia pidä nauttia joka päivä, eli me ei suositella, että me systeemi menisi päälle. No, kohtuuden käsite on sitten sellainen vähän venyvä. Ja tosiaan, kun tehdään kotona jotain alkoholipaukkuja, niin nehän ei ole ravintolakokoisia, vaan ne on yleensä isompia. Et jos lasketaan tuo 1 ja 2, niin mä luulen, että se on helposti 2 ja 4, koska kotona ne annokset ei ole ravintola-annoksia useinkaan. Ja sitten tämä on tärkeä. Mehän sanotaan, että alkoholi on myös sydäntaudeille. Et jos katsotaan alkoholia ja sydäntautien yhteyttä, niin sehän on myös toi U. Ja mä itse asiassa ajattelen, että onko se sittenkin toi lihavuus, mikä siellä taustalla on. Että koska se menee niin samannäköisesti kuin nämä lihavuuskäyrät, että ne alkoholikäyttäjät on laihempia ja ne on jollain lailla erilaisia ihmisiä. Siis vaikka sitten olisi suojavaikutusta, niin ei me suositella kellekään, että nyt sulla on hyvä sitä juoda enemmän, kun se on sydäntautien kannalta hyvä. Että jos joku ei juo, niin ei sen tarvitse ruveta juomaan sen takia, että se olisi sydämelle ehkä hyvä. No, toi maks 5% energiasta, kun me katsottiin sitten Finravito-tutkimuksesta, paljonko ne, niin kun, jotka käyttää alkoholia, niin paljonko ne saa alkoholista, niin kuin kokonaisenergiasta alkoholista, niin se on 2 kertaa enemmän, eli se on 10% energiasta.
Eli kaksinkertainen määrä, että ainakin kaikki voisi puolittaa alkoholin käyttöönsä, niin sitten aletaan olla tuolla oikein niin kuin rajalla. Sitten tulee tämä, että alkoholi, niin kuin limsat, se miksi limsathan lihottaa, että se tiedetään, että siitä on tehty aika paljon tutkimuksia, että se on niitä asioita, mitä tiedetään aika hyvin. Karkit ei niinkään, eikä välttämättä sokeri, mutta nimenomaan limsat. Niin toi liittyy siihen, että jos me syödään nestemäistä ruokaa tai kiinteitä ruokaa saman verran, niin se on energiaa, niin me tullaan enemmän täyteen siitä kiinteästä ruoasta kuin siitä juomisesta. Eli sen takia ehkä se alkoholikin on helppo lisätä sen kaiken ruoan päälle. Se jotenkin menee sinne väleihin niin, että meillä ei tule sitä samaa kylläisyyden tunnetta. Ja että tämä on huomattu. No toi on se, minkä mä sanoin jo, että se keskinkertainen käyttö voi olla tosiaan markkeri terveellisistä elintavoista. Mä uskon vähän tohon. Ja tämä oli se, minkä mä löysin jo sieltä settitutkimuksista, että viinin juojilla oli terveellisin ruokavalio. Ja sitten, väkevien juovien ruokavalio oli epäterveellinen ja muistutti niitä raittiita, mikä on itse asiassa kanssa aika jännä. Mutta se on kohtuullisen vanha tutkimus, että nyt täytyisi varmaan FinTerveys 2017 katsoa nyt sitten nämä vaikka uusiksi. No ravitsemusneuvottelukunnan sivuilla, siellä kannattaa tosiaan joskus käydä, jos te ette ole, se on vrn.fi tai valtionravitsemusneuvottelukunta.fi, niin siellä on suosituksia ja muuta ohjeistusta. Me tehtiin myös juomasuositukset. Mä oon ollut ravitsemusneuvottelukunnassa 12 vuotta, mä en ole nyt, mutta mä oon ollut siellä 12 vuotta, että mä oon ollut tekemässä niitä niin kuin edellisiä suosituspäivityksiä. Esimerkiksi me tehtiin silloin myös juomasuositus, se löytyy sieltä, ja sitten siihen on tehty tämmöisiä sivuja tai kuvia lapsille, aikuisille ja vanhoille ihmisille, että tavallaan miten suositellaan, mitä saa juoda päivittäin ja mitä sitten ei ehkä ihan päivittäin. Ja kyllä täällä edelleen on se, että ei näitä alkoholijuomia suositella päivittäiseen, vaikka tässä on se yksi annos ja kaksi annosta, niin ei sitä tarvitse väkisin juoda joka päivä. Mutta nämä on ihan kivoja nämä kuvat, jos tarvitsee joskus jossain. Mennään ensin tähän. Me tehtiin myös sitten muutama vuosi sitten tämmöinen täällä THL. THL:ssä viinavaluvyötärölle tämmöinen alkoholista tämmöinen haitarituote, se ei nyt näy tässä. Tässä on nyt vaan pari sivua, sitten ne jatkuu ja toisella puolella. Mä en tiedä, onko näitä meillä vielä saatavilla, mutta siis ainakin kun laitto viinavaluvyötärölle, niin se tulee netistä, että mä oon nämä kuvat ottanut netistä. Tämä on aika kiva, jos haluaa alkoholista niin kuin sillain suht kevyessä muodossa ja vaan pikkusen kirjoitusta, niin siellä on esimerkiksi alkoholiannokset, vaikka tämä näyttääkin olevan, tämä olikin juomanlaskijaoppaasta nyt näin. Mitä se yksi annos, kun mä sanoin, että se on se ravintola-annos, mitä se tarkoittaa? Se on yksi pieni olutpullo ja sitten 12 senttilitraa viiniä ja 4 senttilitraa väkeviä. Ja nämä kyllä helposti täyttyy niin, että se olutpullo onkin se puoli litraa, mikä nykyään on usein, ja viiniäkin on koko lasi, ja näitäkin voi olla enemmän silloin, kun kotona täytetään, että ne kotiannokset ei vastaa noita annoksia useinkaan. No tästä itse asiassa nyt tästä, niin tämä on tästä, ja tässä on, tänne poimittiin silloin jotain, että jos juo pullollisen viiniä, niin siitä tulee energiaa yhtä paljon kuin kerros hampurilaisesta ja niin edelleen. 2 makeaa snapsia on, 2 grillimakkaraa ja niin edespäin. Että periaatteessa sen alkoholin pitäisi lihottaa. Tämä on nyt sitten mun vikakalvo ja mä en tiedä mitä mä teille sanoisin. Mä kotona tein tätä sohvalla ja mä sanoin mun miehelle, että
mitä mä sanon? Sitten sanoin, että et sä vois sanoa noin, kun sä oot tunnin puhunut ensin, että alkoholi ei lihota. Ja sit sä kirjoitat, että se lihottaa. Et oikeastaan tekin vois sitten mua auttaa, että mitä me tästä nyt ymmärrettäis. Et mä en voi oikeasti sanoa, että alkoholi lihottaa. Se varmaan lihottaa joitain ihmisiä, mutta sitten on, jos sä käytät paljon, niin onko sulla sitten jotain systeemejä, että sä et liho ihan yhtä paljon. Et periaatteessa alkoholi lisätään siihen päivittäiseen saantiin ainakin vielä vuonna 2012. Eli me oltiin palauduttu siihen 80-luvun tupakoivaan kouluttamattomaan mieheen. Ja sitten kyllä sitä ajatellaan, että normaali alkoholin kulutus voi olla yksi syy. Nyt me ei puhuta niistä, jotka käyttää paljon ja jolla ne systeemit ehkä toimii paremmin. Ja onko se sitten erityisesti miehet, kun katsottiin noita tuloksia. Ja olisiko se sitten se vyötärölihavuus, että se viina valuu sinne vyötärölle kuitenkin jonkun verran. Mutta mitä te tykkäätte? Vai ajatellaanko me, että se ei lihota tämän kaiken jälkeen? Me tarvitaan seurantatutkimuksia lisää, että tavallaan sellaisia kunnon seurantatutkimuksia. Nyt meillä alkaisi olla itselläkin sellaisia aineistoja, että ajattelin, että nyt ruvetaan katsomaan. Mutta et nyt on se eka hetki ehkä mulla, kun mä pystyn katsomaan kahdesta isosta aineistosta. Että miten se sitten niin kuin ihmisellä menee, kun häntä seurataan, niin kuin samaa ihmistä seurataan ja miten hänelle käy. Mutta en mä osaa, tulee sitten tästä jotain mieleen jollekin. Jos mä nyt kysyn, että kenen mielestä, mä annan sulle ihan just, että kenen mielestä alkoholi lihottaa, nyt saatte uudestaan vastata siihen, että uskotteko, että tissuttelu lihottaa, käsi ylös. Joo, eli ehkä 2/3 siitä, joku ei nyt viitannut, joka viittasi silloin, mutta sano vaan, sulla oli kysymys tai kommentti. Tai sulla oli. Joo, ainakin niin kuin tuommoiseen perimään ja semmoiseen, niin kuin, ainakin, että jos suomalaisilla on vaarallista maallikolle, hän ainakin antaa joku tilasto, että joku keskiverto johonkin, niin suomalainen on semmoinen, että se tuijottaa sitä keskivertoa, että kuitenkin se taulukko tehdään jostain, että on se yläpää siellä ja sitten on se alapää. Mutta jos sä annat niinku maallikolle, joka ei ole terveydenhuollon ammattilainen, niin se tuijottaa sitä keskivertoa ja sen tekee sen mukaan sen asian, että et kuitenkin on, ihmiset on erilaisia ja just se, että miten se kehossa palaa se tuote, oli se mikä tahansa se tuote. Joo, joo. Siis niin, mehän, ja perimä siinä. Mehän synnytään erilaisina ja se on epätasa-arvoa joka suhteessa, että ihan varmasti geenit vaikuttaa tähän ja lihomiseen ja alkoholin käyttöön ja sitten yhdessä. Onko vielä joku osaa kommentoida jotain tähän summarointiin tai jotain muuta? Tämä on todella uutta. Mä oon aina luullut, että alkoholi lihottaa. Mm-hmm. Nyt ihan niin kuin romahti kaikki vanhat uskomukset. Ehkä me ajatellaan, että se vähän lihottaakin, mutta että on siinä mahdollisuus, että se ei lihota ihan niin paljon kuin se pitäisi. Mutta niin kuin näette, että 1500-luvulla on puhuttu jo viisaita, että silloin jo on osattu kaikki. Ruotsissa ainakin. Eli 2 saa ottaa, mutta 3 menee jo viihteelle ja 4 on haitaksi. Hyvä. Onko jotain kysyttävää vai oliko tässä? Päästään seuraavan puhujan liikenteeseen. Vankisairaaltoinen, tässä olisi kysymys näistä PAH-rasvoista, eli sitä, siitä, että mitä kannattaisi nyt käyttää. Oliiviöljyä vai rypsiöljyä vai voita paistamiseen? Jos te kuuntelitte edellistä luentoa, niin siis totta kai voita, siis kaikkea voi käyttää. Siis niin kuin mä sanoin, että mikä yksittäinen, se liittyy vaan, että missä suhteessa niitä käytetään. Kyllä siis, ja sitten jos puhutaan Itämeren ruokavaliosta ja ekologisuudesta, niin meillä on tosi hyvä rasvarypsiöljy, joka kasvaa täällä pohjoisessa. Oliiviöljy on tietysti hyvä makusta ja sitäkin voi käyttää, mutta en mä käyttäisi kuin silloin tällöin johonkin herkutteluhetkiin voita paistamiseen tai voi plus öljy joskus, kun on jotain ihan herkkua. Ja pahit.
nehän tulee korkeista, että jos hirveän korkeilla lämpötiloilla tehdään ruokaa tai grillataan tai muuta, että se liittyy sellaiseen, että ei käristellä ruokia niin, että savut nousee tai grillata niitä mustiksi. No niin. Kiitos seurasta ja kiitos kun sain tulla. Kiitoksia.